rakkauden ruokaa, ystävä mieli, rakkauden on lämpö tuo, hellyyden, rakkauden kotiruoka on ystävä, taiko tuo. Joku tämmöis vähän mustikkaa, tuolla hienosta laittoa ja päällä arkijogurttia ja kylmää kotimasta maitoa ja tässä se annos, rakkauden ruoka. On ystävä mieli mulla, on rakkauden ystävä mulla. Love me, friend of love, for I love you. Oh, kiss me, I love for me. Kantarelle kostiketta. On hyvä herkotella joskus. Lämpöisen liekkeen. Leipää tulee jossakin vastaan kylkeen. Vaikka ruisleipä. Hyvää kotiruokaa, ystävä mieli, on rakkauden ruoka tuo. Laami, näin meillä terveellisesti. Thank you ja hyvää rakkauden itsenäisyyspäivän aikaa. Sotien veteraaniluotot, ilman teitä ja rakasta Suomea. Yhteistyö jatkuu. Passari laulaa hetkeä, laami.